Alokas Mahtia. Tähän syntyy. Ei. Sytytäpä mennä mukaan. Saanko sen sytterin nyt? Vedetäänkö Broidin nyrkit? No vedetään vaan. Tällä. Tot räppärit, sä oot tehty mikki. Että vittu saa umpänneen, saatana! Ette saa, ette vitussa saa umpänneen! Hei! Onko meillä... Tule! Ei striimissä! En minun kummoinen! Tertti lähtisi taas jälkeen! Onko aika vittu olla uusi? Abu! Iso Abu! Ei vittu! Täällä on kolmioleipä! Ei vittu! Voi mulla! CS6-puukko! Ei voi vittu olla! Mitä helvettiä! Kettuu! Missä kettuu? Kettuu mulla tällä lakku! Kettuu! Voitko auttaa? Iso lasku! Kettuu! Vittu nyt! Oi vitun pelle! Korne lähettää mopoa tällä amariin. Ja ei siitä se tosiaan hyppää striimiä kaikille. Ei tässä mitään, niin vähän päässä on tullut otettua vähän viinaa tossa. Mä tässä vähän nukuun tosiaan. Ja... Joo, huomenna pitää vielä ryypätä miitus. Laakoja mulla sniperit. Sulla ei oo oliks syytä. Oliks jo jätkädemme. Vittu mieltä sä mielellä vaan paska ympi. Vittu me unpenni nyt punaan. Minä kannattelen kyllä vaarimme pitäjää. Vedän kaikki kurkusta mitä jää. Mielestä vaikka bussista niin. Minä kannattelen kyllä vaarimme pitäjää. Vaikke muija ymmärrä sitäkään. Tää käy jo toisesta duunista hani. Mitä ei ollut tuota kohteena tuossa päivänä? Se on vittu on semmoista. Se on oikein tyyntä.